Ja tiedätkö mitä tänään mun puheen aiheena on syyllistä etsimässä. Ja tänään me etsitään syyllistä tästä Jumalan huoneesta. Me etsitään tänään syyllistä ja me ei lopeteta ennen kuin se syyllinen on löytynyt. Ja mä voin sanoa, me ei lopeteta ennen kuin se syyllinen on löytynyt täältä jokaisen oman puseron sisältä. Ja mä voin sanoa, että se voi tuntua pelottavalta, kun me nyt löydetään syyllinen. Voi tulla rangaistuksen pelko. Voi tulla häpeän pelko. Voi tehdä mieli mennä piiloon, kun me nyt etsitään syyllinen täältä. Mutta mä voin myös sanoa, että jos sä oot tänään se syyllinen, ketä etsitään, niin mulla on sulle tosi hyviä uutisia. Mutta mä en vielä kerro niitä hyviä uutisia. Mutta lähdetään siitä liikkeelle, että kun me etsitään syyllistä, niin me ihmisethän etsitään syyllistä aina. Vähän eri tavalla kuin mistä mä aion tänään puhua. Me etsitään sitä, että ketä tulisi syyttää tästä, kenen vika tämä on ja kenet pitää laittaa vastuuseen. Mutta Jumala etsii syyllistä vähän eri tavalla. Aloitetaan ensimmäisestä Mooseksen kirjasta lukemaan sieltä 2. luvusta, jakeesta 15. Herra Jumala otti ihmisen ja asetti hänet Edenin puutarhaan viljelemään sitä ja pitämään siitä huolta. Ja Herra Jumala antoi ihmiselle tämän käskyn: syö vapaasti kaikista muista puutarhan puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona siitä syöt, sinä totisesti kuolet. Sitten 3. luku ja jakeesta 1. Mutta käärme oli kavalin kaikista villieläimistä, jotka Herra Jumala oli tehnyt. Se sanoi naiselle: onko Jumala todella sanonut, älkää syökö mistään puutarhan puusta? Nainen vastasi käärmeelle: kyllä me saamme syödä puutarhan puiden hedelmiä. Vain sen puun hedelmästä, joka on keskellä puutarhaa, Jumala on sanonut: älkää syökö siitä, älkääkä koskeko siihen, ette te kuolisi. Käärme vastasi naiselle: ette te suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te syötte siitä, teidän silmänne aukeavat ja teistä tulee Jumalan kaltaisia niin, että tiedätte hyvän ja pahan. Nainen näki, että puusta oli hyvä syödä ja että sitä oli nautinto katsella ja se oli houkutteleva, koska siitä sai ymmärrystä. Niinpä hän otti siitä hedelmän ja söi ja antoi myös miehelleen, joka oli hänen kanssaan, ja mieskin söi. Silloin molempien silmät aukesivat ja he huomasivat olevansa alasti. He sitoivat yhteen viikunapuun lehtiä ja tekivät itselleen vyöverhot. He kuulivat Herran Jumalan äänen hänen käyskennellessään puutarhassa illan viiletessä. Silloin mies ja hänen vaimonsa menivät Herraa Jumalaa piiloon puutarhan puiden sekaan. Mutta Herra Jumala kutsui miestä ja sanoi hänelle: missä sinä olet? Ja mies vastasi: minä kuulin sinun äänesi puutarhassa ja pelkäsin, sillä minä olen alasti, siksi minä piilouduin. Herra sanoi: kuka sinulle kertoi, että olet alasti? Oletko syönyt siitä puusta, josta minä kielsin sinua syömästä? Mies vastasi:
vaimo, jonka annoit olemaan kanssani, hän antoi minulle siitä puusta ja minä söin. Tuossa yhdessä lauseessa mies laittoi tuplasyytöksen. Syytti sekä Jumalaa että vaimoa. Hei, vaimo, jonka sinä annoit. Vaimo, jonka sinä annoit, sai tämän aikaiseksi. Tajut sä, että sä oot just tällainen? Säkin osaat tämän. Sä synnyit osaamaan tämän. Sä synnyit niin kuin löytämään syyllisen heti jostain muualta kuin täältä. No, silloin Herra Jumala sanoi naiselle. Nyt muuten tulee sellainen juttu, että kun mies osoitti, että tossa on syyllinen, se on toi nainen, jonka sä annoit, niin Jumala nyt antaa tuomion naiselle. Olisiko nainen saanut tuomion, jos ei mies olisi syyttänyt sitä naista? En tiedä, ehkä. Kysymys kuuluu, pääseekö kukaan niin kuin koira veräjästä kaikkivaltiaan Jumalan edessä? Mitä jos joku pääsee? Mitä jos joku ei saakaan rangaistusta? Kyllähän meidän pitää pitää siitä huoli. Että hei, okei, mä oon nyt tässä alasti, mä söin siitä puusta, mutta tämä nainen sai sen aikaa. Että älä ole mulle vihainen, on vihainen tälle naiselle. Rankaista tätä naista. No. Sitten no nainen sitten, Herra Jumala sanoi naiselle, mitä oletkaan tehnyt? Nainen vastasi, käärme petti minut ja minä söin. No, se oli se käärme. Nyt löytyi kolmas syyllinen. Tämä nainenkaan ei itse asiassa halunnut heti ottaa tästä syytä. Kyllä se oli se käärme. Kyllä se oli se käärme, joka sai mut tekemään tämän. No sitten Herra Jumala sanoi käärmeelle, koska tämän teit, olet kirottu. Ja sitten hän pistää vihollisuuden käärmeen ja naisen välille, käärmeen siemenen ja naisen siemenen välille. Ja se naisen siemen on eräänä päivänä murskaava tämän käärmeen pään. Ja tämä käärme on haavoittava tätä siementä kantapäähän. No tässä kohtaa meille profetoidaan Jeesuksesta. Ihmiskunnasta syntyy vapahtaja, joka on sekä 100% Jumala että 100% ihminen. Jumalan poika tulee ihmiseksi, syntyy neitsyt Mariasta, naisen siemen tulee ja murskaa käärmeen pään. Ja Jeesus teki tämän ristillä. Mutta miksi me lähdettiin täältä näin liikkeelle? Me lähdettiin täältä siksi liikkeelle, että on meille luontaisesti, meille ihmisille, syntiin langenneessa tilassa, lihan tilassa, meidän syntymästä saakka, meidän isät ja äidit ja heidän isät ja äidit ja meidän kaikki esi-isät ja äidit, aina Aadamiin ja Eevaan saakka, ovat eläneet tässä maailmassa tehden syntiä ja syyttäen toisia ja piiloillen Jumalaa, piiloillen totuutta. Eli ketä me voidaan syyttää meidän synneistä? Syytetään Aadamia ja Eevaa ja saatanaa. Ei se ole meidän vika, että me ollaan syntisiä, hei. Nehän sen sai aikaa. Ja ei vähiten Jumala, joka loi ihmisen.
Kiitti vaan Jumala. Tämä kaikki kärsimys on susta lähtösi. Onko näin se, mitä Raamattu opettaa? Kyllä Raamattu sen opettaa meille, että synti ja kärsimys tuli tähän maailmaan siksi, että me tehtiin yhteistyötä saatanan kanssa. Ja me ihmiskuntana jokainen kannetaan omalla kohdallamme tämä syyllisyys. Ja vasta kun me otetaan jokainen vastuu meidän omasta syyllisyydestä, vasta silloin meille voi ruveta aukeamaan Jumalan armo ja rakkaus Jeesuksessa Kristuksessa. Kuinka me tarvitsemmekaan häntä. Kuinka me tarvitsemmekaan häntä. Jumala etsi sieltä Aadamia ja Eevaa. Hän löysi. Hän lupasi meille vapahtajan. Hän itse asiassa puki ihmisen eläimen nahkaan. Se oli ensimmäinen kuva vuodatetusta viattomasta verestä, kun eläin surmattiin ja veri vuodatettiin ja ihminen peitettiin sillä eläimen nahalla. Se oli ensimmäinen kuva Kristuksesta, johon meidät puetaan. Jeesus Kristus, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Pukeutukaa siis Kristukseen, koska hänessä Jumala näkee meidät sovitettuina, pyhitettyinä, vanhurskaina, lunastettuina. Että me voidaan olla tekemisissä hänen kanssa joka ikinen päivä, kun me ollaan Jeesuksessa, Kristuksessa kätkettyjä. Mutta muuttaako se meitä niin kuin näin automaattisesti? Musta tuntuu, että ei. Musta tuntuu, että me ollaan aika hitaita ymmärtää evankeliumia. Me ollaan aika hitaita omassa elämässä todella käsittämään Jumalan rakkauden syvyys ja pituus ja leveys ja korkeus. Ja me ollaan aika hitaita siinä, että kuinka me oikeasti opitaan elämään siinä rakkaudessa ja totuudessa ja siinä turvassa. Kun me pelätään tulla valoon, kun me pelätään, niin se kertoo, että me ei olla kypsiä. Me ei olla kypsiä Jumalan rakkaudessa. Me ei olla kypsiä Jumalan armossa. Johanneksen evankeliumi, 3. luku, 16 jae. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainutsyntyisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma pelastuisi hänen kauttaan. Luukas 19.10 sanoo, ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä on kadonnut. Jeesus tuli etsimään syntisiä, parantamaan sairaita. Eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Jeesuksen tuleminen tänne maan päälle, niin hän sanoo, mä en tullut vanhurskaita varten, mä tulin syntisiä varten. Ja miksi on olemassa 2 ihmisryhmää sitten? Että onko muka olemassa 2 ihmisryhmää? Onko muka olemassa syntisiä ja sitten niitä vanhurskaita, joita varten Jeesus ei tullut? Ei. On olemassa syntisiä, jotka itse näkevät oman syntisyytensä ja tarvitsevat vapahtajaa. Ja sitten on olemassa niitä, jotka ovat sokeita omille synneilleen. Eivätkä näe, että he tarvitsevat pelastajaa. Ja he ovat oma vanhurskaita. Sitä, joka uskoo häneen, ei tuomita, mutta se, joka ei usko, on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainutsytyisen pojan nimeen. Ja tämä on tuomio. Valo on tullut maailmaan, mutta ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valoa, sillä heidän tekonsa olivat pahoja. Sillä jokainen, joka tekee pahaa, vihaa valoa, eikä tule valoon, etteivät hänen tekonsa paljastuisi.
mutta joka noudattaa totuutta, tulee valoon, jotta kävisi ilmi, että hänen tekonsa ovat Jumalassa tehdyt. Tässä on tämä teema, pimeys ja valkeus. Ja puhutaan siitä, että joka niin kuin elää pimeässä, niin se ei niin kuin näe, mihin se menee. Mutta Jeesus tuli nimenomaan etsimään kadonneita ja pimeässä kulkevia, mutta se valo täytyy päästä ensin tänne sydämeen. Ja siksi mä just sanoisin, että Jeesus tuli etsimään sitä syyllistä, jota me etsitään tänään. Jeesus tuli etsimään syyllistä. Ihminen etsii syyllistä tuomitakseen, mutta Jumala etsii syyllistä pelastaakseen. Käsitetäänkö me, mitä se merkitsi, kun Jeesus, ainut viaton, ainut synnitön, joka ei ansainnut minkäänlaista valhetta päällensä, joka ei kerta kaikkiaan ansainnut, että kukaan olisi voinut syyttää häntä mistään, koska hän ei tehnyt mitään semmoisen syyttämisen arvoista. Hän ei koskaan tehnyt syntiä. Hän teki hyvää, kaikkinaista hyvää, paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, ruokki nälkäisiä, antoi syntejä anteeksi. Hän opetti taivaan Isän rakkaudesta ja valtakunnasta. Hän ei tehnyt mitään väärin ja hänet tuomitaan häpeällisimmällä tavalla. Hänet vangitaan ja tiedätkö, tästä tapahtui justiinsa niin kuin Päivi Räsäsellekin kävi, että kun syyllinen on tiedossa, niin kyllä me keksimme sen rikoksenkin. Kun syyllinen on tiedossa, me keksimme rikoksen. Päivi Räsänen, nyt häntä sinänsä pitäisi ottaa puheenaiheeksi, mutta 7 valittu kansanedustaja kertoo siitä, että suomalaisilla on kova luotto, että hän edustaa meidän arvoja, kristittyjen arvoja. Ja se, että 13 tuomaria vapauttaa hänet, ja 3 tuomaria tuomitsee hänet. Poliisi ei nähnyt syytä, että pitäisi rikosasia tehdä tästä, mutta syyttäjä vaati. Kuka olikaan se veljien syyttäjä Raamatussa? No sehän on itse saatana, joka syyttää yötä päivää meitä. Mutta mehän ollaankin syyllisiä, eikö niin? Mehän ansaitaankin ne syytökset, kun me ollaan syyllisiä. Meitä saakin syyttää, eikö niin, koska me ollaan syyllisiä, mutta onko ne syytökset oikeita? Mikä on niiden syytösten tavoite? Me kaikki kuulutaan ristille, mutta yksi meni meidän edestä ristille. Jeesus, joka ei tehnyt mitään, Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Hän viaton uhrikaaritsa, havaittu nuhteettomaksi. Hänen päällensä lasketaan ihmiskunnan kädet. Häneen siirretään meidän syntimme ja meidän syntiemme rangaistus. Hän kantaa meidän rikkomuksemme ristillä. Ja tiedätkö, kun häntä pilkataan samalla. Sydämettömät, pahan vallassa olevat ihmiset nauttii siitä, kun Jumalan poikaa hakataan palasiksi, ruoska repii lihan paloja hänestä. Hänen päällensä syljetään, hänelle nauretaan, häntä pilkataan. Mutta mitä hän teki? Hän alistui! Hän sulki suunsa. Hän ei protestoinut. Hän ei sanonut, minä olen viaton, älkää mua ristiinnaulitko. Sitten kysyttiin, että hei, kenet te haluatte vapauttaa tänä päivänä? Tässä on Barabas, ihan kunnon rikollinen. Me pannaan toi Barabas siihen keskimmäiselle ristille. Tämä terroristi on terrorisoinut täällä kauan teitä ihmisiä. Eikö me vedetä tämä kaveri sinne ristiin? Vai päästetäänkö vapaaksi tämä Jeesus, joka sanoo olevansa Jumalan poika? Ristiinnaulitkaa Jeesus!
Päästäkää vapaaksi Barabas. Sinä oot Barabas. Jeesus oli, mä voin mennä sun puolesta ristille. Ja kun Jeesusta ristiin naulitaan, ja kun Jeesus roikkuu siinä ristillä, onko hän katkera? Onko hän vihane? Ajatteleeko hän meistä, jotka seurataan siinä me kaikki ollaan siellä, katsotaan kun Jeesus ristiin naulitaan. Ajatteleeko hän meistä? Että mä vihaan teitä, te olette niin kiaroja koko porukka. Vai mitä Jeesus ajatteli? Jeesuksen sydämessä ei ollut tippaakaan vihaa, tippaakaan vaatimusta, tippaakaan katkeruutta. Jeesus sanoi, Isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Ja siinä hetkessä niin kuin maailmaan vapautettiin anteeksiantamuksen henki. Sellainen, mitä ei löydy mistään muualta kuin taivaasta, taivaan Isän luota. Ja jos me ei tunneta tätä joka päivä, tätä henkeä, niin mitä me aletaan tekemään? Vaimo, jonka minulle annoit, Herra. Tuo vaimo. Tai jotain. Kauan mulla olikaan aikaa vielä? 10. Hyvä, koska mä en ole kartalla. Me etsitään syyllistä, mutta me ollaan kaikki syyllisiä. Roomalaiskirjeessä sanotaan, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja kaikki saavat lahjaksi armosta pelastuksen. Ja Raamattu sanoo, olkoon jokainen ihminen valehtelija, Jumala olkoon totinen. Raamattu sanoo, että oikeita Jumalan palvelijoita olemme me, jotka palvelemme Jumalaa hengessä ja emmekä luota lihaan. Me ollaan edelleen uskovina ihmisinä, uudesti syntyneinä ihmisinä, myöskin kykeneviä valitsee joka päivä tai elämään sokeena, elämään petoksessa sen suhteen, että niin kuin, mikä meitä vie, liha vai henki, liha vai pyhä henki. Ja jos siitä syystä, koska me tiedetään, kuinka lihalliset meidän ajatukset on ja kuinka paljon vihollinen on saanut meidän ajatuksia tehdä pesää, niin me on siksi jokainen meistä, joka on rehellinen, joka näkee Jumalan armossa ja valossa, niin me tunnustetaan, täällä on yksi syyllinen. Me etsitään syyllistä tuomitaksemme, mutta Jumala etsii syyllistä pelastaakseen, antaakseen anteeksi. Onko mä millään tavalla asian päällä täällä? Onko Jeesus rakas? Koska mä kerron teille yhden tarinan. Kun mä olin ollut vasta vuoden uskossa, ehkä vajaa, mä koko ajan tunsin olevani syntinen. Mä koko ajan tunsin olevani syyllinen. Ja mä koko ajan ajattelin, että te muut uskovaiset olette niin hyviä, kun te istutte niin kiltisti aina täällä seurakunnassa. Vaikka se oli naivia ajatella, ettekö tekin olisi aivan yhtä syyllisiä. Me ollaan kaikki syyllisiä. Mutta mä ajattelin, että mä oon syyllisempi kuin muut. Mä ajattelin, että mä oon huonompi kuin muut. Koko ajan. Ja sit mä, oon siellä kotona näin, mä olin yksin kerrostalossa, asuin, mulla oli kämppis siinä, mutta se oli jossain. Kerrostalossa Nummelassa, ja mä olin semmoinen angsti päällä, että onks mä edes uskossa, ja mä oon niin surkea uskovainen, mä oon niin syntinen ja bla bla bla.
Mä oikeasti vihaan sitä, koska mä oon elänyt siinä niin kauan, niin mä vihaan tavallaan ajatusta, että se koko ajan hallitsee ihmistä. Mä vihaan sitä. Ja mä oon yrittänyt siitä vapautua ja mä ehkä alan olemaan pikkuhiljaa, mutta se auttaa, kun sä ymmärrät, että me ollaan kaikki syyllisiä ja meidän pitää vaan hyväksyä se. Ja sitten meidän pitää hyväksyä se hyvä, mikä Jumalalta tulee meidän elämään. Mutta tässä tilanteessa, tässä tarinassa kävi niin, että mä olen siinä kotona näin, että marisen Jumalalle, kuinka huono uskova mä oon. Ja samaan aikaan mä kuuntelin Petri Kososen ylistyslevyä täysillä siinä asunnossa. Elikkä siellä soi hengelliset laulut niin kovalla, että se kuului sinne rappukäytävään. Ja yhtäkkiä ovikello soi. Ja siihen ovelle, mä avaan oven, niin vastapäinen naapuri on siinä, 1000 kännissä, pelkät kalsarit jalassa. Onks täällä bileet? Ja mä oon ärsytti. Mä puhun nyt teille suoraan, mä oon entinen huumeiden käyttäjä, älkää kukaan loukkaantuko, mistä mä puhun, tai älkää ikinä loukkaantuko mun puheisiin, jos voitte. Jos olette kypsiä, niin ette loukkaannu. Niin mä oon siinä hetkessä että ajattelen vaan, että mitä toi juoppo tuossa ovella seisoo. Ja mä ajattelin vaan, että mene takaisin kotiis. Ja mä oon tälleen sanon sille siinä ovelle, kun se kysyy, että onko täällä bileet. Mä sanoin, että ei, mä kuuntelen täällä Jeesus-musiikkia. Ja silleen, että lähden menee, vedin oven kiinni. Ja sitten mä menen takaisin sinne, märehtii sitä, kuinka huono uskovainen mä oon. Ja kohta se ovikello soi uudestaan. Ja sillä hetkellä mä tunsin, että Jumala kehotti mun olla nyt hereillä. Mä menen avaan sen oven, niin se mies oli käynyt kotoa, se oli hakenut teepaidan päälle. Ja se oli edelleen siinä ovella. Ja mä oon sitten silleen, että no mitä sä haluat, että se halusi jutella. Ja oot sä oikeasti uskovainen? Oon. Kuuntele täällä Jeesus-musiikkia. Sitten voit sä tulla istua vähäksi aikaa tuonne hänen kotiinsa tuonne keittiöön. Ja mä menin sitten sinne, mä tuun, ja mä menin istumaan, istuttiin keittiöpöydän ääreen, ja se alkaa kertoa mulle näin. Mä oon ryypännyt monta viikkoa, ja nyt mun vaimo sanoi, että nyt riittää. Että mun vaimo on viemässä lapset pois, ja että jos ei tää lopu. Mä sanoin, Jeesus vapautti mut huumeista, saaks mä rukoilla sun puolesta just nyt? Sanoin, rukoile mun puolesta. Mä panin käden sen päälle, rukoilin siinä, Jeesus vapauta tää mies tästä alkoholista, pelasta tää perhe. Ja sitten pitkä tarina, mä käytin häntä seurakunnassakin, mutta mä en sitten nähnyt häntä viikkoihin, enkä tiedä missä hän on tänä päivänä, mutta meni monta viikkoa ja mä tuun kerran kotiin sitten siihen asuntoon, niin hän tulee sieltä pihalla vastaan ja hänen perheensä on mukana siinä, vaimo ja lapset, ja hän vetää mut sivuun ja sanoo mulle näin, että sinä päivänä kun sä rukoilit, niin se ryyppääminen loppui, että kiitos. Ja mä ajattelen sitä, että mulle kaikista siistein juttu elämässä on se, että Kristus meissä on kirkkauden toivo. Että Jumala on tullut asumaan meihin, me ollaan hänen temppelinsä. Että vaikka me ollaan ihan sekaisin koko jengiä, me ollaan katkeria ja me ollaan kipeitä ja me ollaan koko ajan ajatellaan negatiivisia, niin hän silti on tullut meihin ja suostuu asumaan meissä ja haluaa meidän kautta koskettaa ihmisiä ja muuttaa tätä maailmaa. Ja edelleenkin mun toivo ei ole minussa, mun toivo on hänessä. Mä en ole pelastanut itteeni, hän on pelastanut mut. Ja mä en tule lukemaan nyt enempää Raamatun paikkoja, mutta mä haluan muistuttaa teitä sellaisesta asiasta, että jos sä et ole saanut paljon anteeksi, niin sä et myöskään rakasta paljon. Mutta jos sä oot saanut paljon anteeksi, niin sä myös rakastat paljon.
niin kuin Raamattu sanoo. Rakkaus peittää syntien paljouden. Mä voin tänäänkin valita, koska mä oon yleensä ollut tekemisissä paljon hankalien ihmisten kanssa, joita voi olla, että niitä vihataan kokopäiväisesti. Miksi mä pystyn näkemään ne eri tavalla? Miksi mä pystyn rakastamaan niitä? Näkee sen kaiken kivun ja kaiken sen sonnan läpi. Näkee sen ihmisen arvokkaana. Näkee sen rakkauden arvosena. Miksi mä pystyn näkemään sen? Siksi, koska Jeesus näki mut niin. Se muutti mun elämää ja se muuttaa edelleen. Niin löytyykö syyllinen, en tiedä. Löydettiinkö me syyllinen tänään? Mutta se on juuri näin, että jos syyllinen löytyy, niin sitten löytyy vastaanottaja Jumalan rakkaudelle ja armolle. Ja jokainen saakoon miettiä sitä omassa elämässään omalle kohdalle, ja sun ei tarvitse enää etsiä syyllistä siitä vierestä. Sä etit sitten tästä lähtien vaan täältä. Sä etit sitä vaan sun omasta sydämestä. Eti vaan sieltä sitä syyllistä. Ja ala rakastaa muita syyllisiä. Me ollaan ihan yhtä syyllisiä. Kiitos Jeesus, että se mitä minä en pysty ikinä tekemään, sen Pyhä Henki tekee meidän sydämissä.